Hei rakkaat laatuelokuvien ystävät ja tervetuloa Totuus elokuvasta vlogin pariin. Tuossa vähän aikaa sitten mä tein arvostelun elokuvasta The Crow ja tuossa kyseisellä videolla sitten mainitsin elokuvan Dragon, eli Crown pääosassa nähtiin Brandon Lee ja hänen isänsä kung fu legenda Bruce Leestä ja tai Bruce Leen elämästä on tehty leffa Dragon ja mainitsin siinä videossa, että voisin tehdä tästä arvostelun, jotenka nyt teen Dragonista arvostelun. Eli kyseessähän on vuonna 1993 ilmestynyt elokuva, joka on koko nimeltään Dragon Bruce Leen tarina, eli Dragon Bruce Lee Story, vai The Bruce Lee Story. No, mutta kuitenkin Rob Cowenin ohjaama elämänkerta elokuva, tosiaan siis kung fu legenda Bruce Leen elämästä. Kuten The Crow, niin mä oon The Dragonin katsonut ensimmäistä kertaa, no ehkä about samoihin aikoihin, eli mä oon ollut ehkä siihen aikaan jotain 12-13 ikäinen, eli tää on todellakin iskenyt hyvin voimakkaasti silloin, ja mä tiedän, että niin kun mun on hyvin vaikea katsoa tota leffaa ilman niin kun nostalgialaseja, ja vaikka mä yritän. Ja siis itse asiassa mä niin kun mä katsoin tota elokuvaa, se tempaa hyvin mukaansa ja mä yritin niinku tarkastella sitä objektiivisesti sillä tavalla, että no niin, ilman nostalgialaseja. Ja mä en tiedä, onnistuko se, koska mun mielestä tähän vituta on hyvä leffa edelleen. Siis todella hyvä. Leffahan siis alkaa kun Bruce Lee on nuori ja siinä niin kun heti alussa näytetään tämmönen unijakso, jossa pientä Bruce Leetä pelottaa. Ja se näkee siinä sitten tämmöisen niin kuin kivipatsaan, joka on tämmöisessä niin kuin samurai puvussa. Ja se niin kuin on hirveän pelottava. Ja tämä niin kuin leffan edetessä muuttuu eläväksi, eli tämä on niin kuin tämmöinen demoni, joka on niinku tämän Bruce Leen suvun tämmönen henkimaailman, niinku, no siis paha henki, joka seuraa niitä ja aiheuttaa sitten niinku ikäviä asioita. Palataan itse asiassa siihen myöhemmin. Mutta joo, sitten Bruce Lee, tosiaan niille, jotka ei tiedä, niin hänhän on syntynyt Jenkeissä, mutta sitten hyvin nuorella iällä hän muutti vanhempiensa kanssa Hongkongiin ja Hongkongista sitten Bruce Lee lähti, mitäköhän se oli, olikohan se edes 18, mä muistelisin, että se oli 16, kun se lähti sitten Jenkkeihin tekemään, tai no niin, elämään, rakentamaan elämää sitten Amerikassa. Tässä leffassa tosiaan siinä, kun näytetään ensimmäistä kertaa varttunut Bruce Lee, eli sen niin kuin kung fu montaasin jälkeen, missä niin kuin hän näytetään, kuinka Bruce Lee kasvaa treenatessaan, jossa kerrotaan tietenkin, että niin kuin, minkä takia hän on sellainen ninja kuin on, niin että sehän on treenannut kovaa koko elämänsä. Ensimmäistä kertaa, kun se näytetään, niin on tämmöiset juhlat Hongkongissa, jossa sitten siellä on paikallisia ihmisiä paljon juhlimassa ja tanssimassa, ja sitten sinne saapuu Jenkkien niin kuin laivaston sotilaita tai merimiehiä, jotka on vapaalla, ja ne on vähän kännissä, ja koska neiden niin kuin arvostus aasialaisia tai kiinalaisia kohtaan on hyvin alhainen, niin joudutaan ongelmiin. Eli nämä miehet niin kun käyttäytyy esimerkiksi naisia kohtaan, kun ne omistaisi ne. Mutta kun tässä yksi näistä merimiehistä sitten niin kun keskeyttää tämmöisen kiinalaisen nuoren parin tanssin, tönäsee jäbä lähtee juokse karkuun ja se niin kun väkipakolla tanssii sen naisen kanssa, niin sen jälkeen olkaan koputetaan ja kappas. Siinä on Bruce Lee, joka ilmoittaa, kun tämä jätkä on sille, että painu vittuun ja niin kuin tanssi oman tytön kanssa. Se oli itse asiassa suomennettu huonosti, koska se oli niin kuin omanlaisensa tai niin kuin näin ja niin kuin englanniksi.
johon sitten Bruce Lee vastaa, että hän on itse asiassa niin kuin meikäläisen kaltainen, jolloin joudutaan tappeluun. Ja tota niin, Bruce alkaa kungfuulla vetelee sitten, tota, itse asiassa se niin kuin leikittelee näillä niin kuin merimiehillä ja vetää kaikkia niin kuin pataan ja näin. Ja itse asiassa tässä kohtauksessa on niin kuin nähtävissä se, että tämä hetkinen, mikä sitä oli, Jason Scott Lee muistaakseni, joo, niin tota, joka näyttelee siis Bruce Leeta, eivät ole sukua, niin tota, näytetään se, että kuinka paljon sillä on tiettyjä maneereita se on omaksunut Bruce Leeltä, tai niin kuin mitä Bruce Leen elokuvat sitten, mitä hän on tehnyt, niin osoittaa. Siis kaikki semmoista pienestä leivänpurasusta niin kuin lähtien. Nyt täytyy siis sanoa se, että leffan edetessä tämä Jason Scott Lee osoittaa sen, että se on omaksunut Bruce Leen roolin todella, todella hyvin. Siis Bohemian Rhapsody, pakko ottaa nyt esille, koska mun mielestä Rami Malek, se imitoi hyvin Freddie Mercurya, mutta se ei ole Freddie Mercury niin kuin siinä roolissaan. Toki tässä voidaan keskustella sitten, että kumpi on vaativampi rooli tehdä, niin kuin, tai roolityö, Bruce Lee vai tota, niin Freddie Mercury. Monestakin syystä se on eri keskustelu sitten, mutta mun mielestä tässä niin kuin osoitetaan hyvin, kuinka niin kuin näyttelijä on se niin kuin kohteensa. Että se on omaksunut oikeasti sen sisimmän ja se kanavoi, sen energia on juuri oikeanlainen esikuvansa nähden, kun taas Rami Malek mun mielestä ei todellakaan ollut Freddie Mercury. Myönnettäköön, että Freddie Mercury näyttelemiseen niin kuin, tuskin tästä maailmasta nyt löytyy ihan niin kuin, sellaista näyttelijää, joka olisi pystynyt naulaamaan sen kunnolla. Mutta palataan Dragoniin. Tota niin, joo, sitten Bruce Lee tosiaan vetelee vähän amerikkalaisia sotilaita tota niin, siinä lättyyn, ja sitten se menee himaan, niin siinä himassa sen isä on silleen niin kuin, että jumalauta, tajutsä mitä sä oot tehnyt, että nyt sun pitää niin kuin paeta jenkkeihin. Ja tota niin, siis tosiaan tää on sitä aikaa, kun Itse asiassa mä en edes ole tarkastanut nyt näitä faktoja, ja siitä on niin kauan aikaa, kun mä oon lukenut nää niin kuin Bruce Leen elämästä, mutta no, mä pistän tähän planseja, jos menee vituiksi. Mut joo, siis Korean sodan, tää on mun mielestä Korean sodan aikaan, ja tota niin, nää on niin kuin, koska silloin Hongkong kuului vielä Briteille, niin se oli niin kuin myös tota niin, se hallinto siellä oli paljon myötämielisempi sitten niin kuin länsimaalaisille tai valkoisille kuin sitten taas paikallisväestölle. Jonka takia, tässä on niin kuin se syy, minkä takia tota, niin Bruce Lee joutuu pakenemaan. Hän tota, niin, muuttaa jenkkeihin San Franciscoon ja menee siellä ensin duuniin tiskariksi, mutta sitten tota, niin, no, niin, itse asiassa se menee tiskariksi. Ja siellä tota, niin, siis kiinalaiseen ravintolaan. Ja kiinalaisessa ravintolassa oleva tämmöinen nuori kiinalainen nainen, joka on tarjoilijana, ihastuu Bruceen ja sitten ne alkaa pane. Ja sitten tota, niin, näiden flirttailu ja tämä niin kuin lämpimät välit ei jää kyllä niin kuin huomaamatta muilta tämän ravintolan työntekijöiltä. Ja siellä on kokki, joka taas on niin kuin ollut ihastunut tähän tyttöön, ja se on silleen, voi vitun Bruce, että sä veit tota niin, niin, mun naisen. Ja sitten tota niin, se niin kuin alkaa haastamaan sitten riitaa sille sen kanssa, ja loppujen lopuksi päädytään semmoiselle niin kuin tämän ravintolan takakujalle, jossa kokki ja pari muuta työntekijää, jotka on niin kuin ilmeisesti myös kokkeja tai apukokkeja tai jotain, jotka työskentelee siellä keittiössä, niin nämä vastaan Bruce. Ja sitten totta kai tässä Bruce Lee vetelee vähän niitä turpaan tota, niin, näitä tyyppejä, koska onhan se
fucking Kung Fu Master. Ja tota niin, tämä kohtaus, kuten myös se ensimmäinen niin kuin yhteenotto siellä niin kuin Hongkongissa, niin tässä on hyvin paljon komiikkaa mukana. Ja se heijastelee vähän niin kuin sitä Bruce Leen tyyliä. Ja etenkin siis mulle tästä niin kuin ravintolan takakujalla tapahtuvasta niin kuin matsista tulee mieleen toi Fist of Fury. Vai oliko se Game of Death? Hitto. No mut kuitenkin, joo. Siis Fist of Fury tai Game of Deathissä on myös tämmönen niin kuin tappelukohtaus, joka itse asiassa tapahtuu ravintolan takana. Niin tää niin kuin heijastelee vähän samoja juttuja. Ja niin kuin, minkä takia mun mielestä tämä on mahtava niin kuin elämänkerta-elokuva on se, että tämä elokuva itsessään tuntuu vähän niin kuin Bruce Lee-elokuvalta. Tai siis tässä on niin paljon semmosia samanlaisia juttuja kuin Bruce Leen omissa leffoissa, että niin kuin, niin, no, tämä on niin kuin niin vahvasti samaa niin kuin henkeä, hengen heimolainen niille leffoille sen komiikan suhteen. Tietenkin siis Dragonhan on huomattavasti vakavampi elokuva kuin Bruce Leen tekemät leffat, ja tämä kertoo niin kuin ihan oikean tarina, mutta tässä on niin kuin jotain semmoisia oikeanlaisia viboja niin kuin Bruce Leen leffoista. No mutta kuitenkin, sitten Bruce Lee saa potkut tästä kyseisestä ravintolasta. Ravintolan omistaja, semmoinen kiinalainen nainen, vai onko se nyt kiinalais-amerikkalainen nainen, niin antaa pienen lainan Bruselle sillä tavalla, että nyt niin kuin alat opiskelemaan ja niin kuin teet elämälläsi jotain, että niin kuin, vai haluatko olla vittu aina tiskari. No, sitten Bruce alkaa opiskelemaan ja tapaa itse asiassa sitten, tai no, jälleen kerran sitten joutuu ongelmiin. Ilmeisesti Brucella on ollut tosiaan vähän tämmöisiä taipumuksia niin kuin joutua aina ongelmiin silloin nuorempana. Ja nyt kun se joutuu sitä amerikkalaisten tämmöisten niin kuin college, niin kuin jockey, bully-tyyppien kanssa niin kuin niiden kanssa ongelmia, niin totta kai jälleen kerran Bruce sitten pyyhkii niillä lattia, mutta sitten tulee nämä niin kuin pari niistä tyypeistä, jotka kiusas sitä siellä tai oli käymässä päälle, niin juoksee sen perään ja on silleen, että hei, voit sä opettaa meille ninjitsu, mitä sä teet, niin kuin, ja Bruce saa tästä idean ja alkaa opettamaan länsimaalaisia niin kuin nuoria niin niille kungfuuta. Ja tähän porukkaan myös lyöttäytyy sitten nainen, joka on Linda. Hän on niin kuin Brucen tuleva vaimo. Ja häntä näyttelee Lauren Holly, siis ihana Lauren Holly, joka muistetaan muun muassa Mary Swansonina tuosta Nuijasta ja tosi Nuijasta. Sekä sitten se oli Rooman Seriffissä, muistaakseni, niin näytteli myös siinä, ja on se jossain muussakin ollut silleen, niin kuin muistaakseni suht isossa roolissa, että siitä niin kuin muistaisi, mutta mä en muista sitä nyt. Mutta joo, sitten myös tämä Linda saapuu mestoille, eli ne alkaa sitten, tai lyöttäytyy tähän niin kuin treeniporukkaan, ja sitä pikkuhiljaa sitten niin kuin Bruce ja Linda ihastuvat ja alkavat käymään ulkona ja näin. Ja loppujen lopuksi sitten niin kun, ongelmiahan aiheuttaa se, että tämä niin kun Brucen alkuperä, eli koska hän ei ole valkoinen ja tuohon aikaan, eli 60-luvulla, vai olisiko tämä ollut 50-luvun loppua? No, mutta kuitenkin, niin siis amerikkalainen yhteiskunta ei ehkä hirveästi dikkailu semmosesta niin sanotusti rotujen välisestä rakkaudesta. Elikkä oli silleen niin kuin, että joo, mustat on ihan ok, kunhan ne pysyy omiensa kanssa, eikä tuu sekoittamaan verta. Niin,
tässä oli nyt vähän sama juttu. Ja sitten tota, niin, tästähän tulee pientä draamaa ensinnäkin sen takia, että Linda aluksi arastelee kertomasta Bruceesta niin kuin äidilleen, koska tietää äitinsä reaktion, ja sitten kun Bruce pahoittaa tästä mielensä ja Linda esittelee hänet äidilleen, ja sitten mikä se reaktio on silleen, niin kuin, että oi vitun kiinalainen, niin kuin, että tota, niin, ja se alkaa huolehtimaan välittömästi niin kuin Lindalle silleen, niin kuin, että okei, ootko varma tästä suhteesta, että tajuut sä, että teidän niin kuin lapset, niin ne ei ole valkoisia, ne ei ole keltaisia, ne on jotain siltä väliltä, että niitä ei hyväksy kiinalaiset eikä valkoiset, että vittu niillä tulee vaikea elämä, että ajattele nyt järjellä, mutta Linda valitsee rakkauden. Ja no, tässä vaiheessa ollaan menty vähän eteenpäin sille, että Bruce Lee on tota, niin kuin perustanut enemmän näitä dojoja. Mä en itse asiassa edes tiedä, että sanotaanko kung fu niin kuin näistä kouluista, niin puhutaanko niistä dojoina. No mut puhutaan nyt tässä videossa. Niin tosiaan hän on perustanut, niin kuin, tai kung fu kouluja, hän on perustanut näitä ja siellä on, niin kuin, niistä on tullut tosi suosittuja. Bruce Lee kutsutaan sitten San Franciscossa asuvien kiinalaisten kung fu mestarien tai muiden opettajien niin kuin, tykö ja hänelle sanotaan siellä, että nyt lopetat tämän, tota, niin kuin, näiden opettamisen tai muuten. Ja Brucehan ei suostu, koska hän on sitä mieltä, että hän haluaa niin kuin, se oli aikansa edellä. Hän halusi opettaa, niin kuin näyttää sen oman kulttuurinsa kauneuden kaikille, mutta taas nämä kiinalaiset, muut kiinalaiset opettajat ei ymmärtänyt sitä, jonka takia sitten pistettiin tämmöinen matsi niin kuin pystyyn, eli tämä selvitetään kehässä, että jos sä voitat, niin saat jatkaa, jos häviät, niin et saa. Ja tietenkin näiltä kiinalaisilta tuli sitten oma tota niin, niin kuin edustaja, joka itse asiassa jumalauta, se on iso lihaksikas ukko, siis muistuttaa vähän tota Bolo Yangia, niin kuin tämä kyseinen dude, joka sitten tulee, ja ne ottaa matsia, ja Bruce voittaa, mutta koska se Bruce voittaa tämän tota niin, vastakumppanin tai tämän niin kuin, kamppailu vastustajan, niin, ja kun tämä jätkä on maassa, sitten se katsoo silleen, niin siellä nämä kiinalaiset muut niin kuin mestarit, ne on hyvin pettyneitä siihen. Jopa hänen oma veljensä on silleen, se ei pysty katsoa sitä, koska hän häpeää veljää. Niin mitä tämä tekee, niin se nousee ja vetää sitten, tota, niin kuin juoksee ja tota, niin, tosiaan tämmöisellä hyppypotkulla potkaisee Brucea selkään ja Bruce joutuu sitten sen takia kuntoutukseen. Tässä on muuten semmoinen asia, mitä mä en tiedä, että onko tätä tapahtunut oikeasti vai onko tämä pelkästään niin kuin leffan draaman kannalta. Oli miten oli, niin ei anneta totuuden tulla hyvän tarinan tielle. Nimittäin tämä toimii, koska tässä on taas se, että tota niin, Bruce kuntoutuu sitten niin kuin tyyli vuoden. Ja tässä vaiheessa Linda kirjoittelee kirjaa, tai niin kuin, että se haastattelee Brucea, että mikä on kungfun periaatteet ja näin, ja kirjoittaa niin kuin kirjan, jonka ne sitten julkaisee. Ja sitten tota, niin, tämä, mä en nyt muista, että se oli joku karate-turnauksessa, missä Bruce on vain ja ainoastaan sitten niin kuin juontajana tai tämmöisenä, tai ei juontajana, vaan vieraana, eli ei ottelemassa, niin hän on siellä ja selittää, että hänen tyylisuuntansa on niin kova, että se pystyy voittaa kenet tahansa tota niin, minuutissa. Ja sitten tämä jäbä tulee nyt niin kuin uudestaan Brucea vastaan ja on silleen, että I beat him once and I beat him again. Ja sitten ne ottaa matsia, Bruce tietenkin voittaa. Ja siellä katsomossa on sitten tota, niin tämmöinen amerikkalainen tuottaja, joka on silleen, vittu mä tykkään tosta, mitä sä teet. Ja näin Bruce pääsi sitten, tota, niin kun, koska tämä Hollywood-tuottaja oli sille, että mä haluan tota samaa settiä niin kuin meitsi hommi, että nyt meillä on, tota, niin, me tehdään yhtä sarjaa, mulla olisi sulle tota, niin, rooli. Ja tämähän oli siis Green Hornet, jossa Bruce näyttelee sitten Keijo-nimistä Green Hornetin sidekickiä.
autonkuljettajaa ja karatemestaria. No joo, siis miksi mä muuten selitän edes tämän leffan kulkua teille, koska kaikki on nähnyt tämän. Joo, siis no tässä sitten näytetään, että kuinka Bruce vetää kaiken niin kuin ihan överiksi sitten, niin kuin, kun sen pitää vaan avata ovia juosta niin nopeasti kuin mahdollista portaat alas, niin Bruce potkaisee oven paskaksi ja niin kuin, hyppää sieltä ylhäältä, vetelee vähän jätkiä turpaa ja hyppää uudestaan ja samalla potkaisee lampun paskaksi ja kaikkea tällaista, niin se näyttää olevan se kunnon jäbä. Niin. No ehkä unohdetaan nyt tämä juoni sillä tavalla, että mun mielestä, siis sori, mua nyt vähän naurattaa tämä, että mä intoudun tästä leffasta niin paljon. Siis mun mielestä tämä on tarinallisesti, tämä on tosi mielenkiintoinen ja hauska ja kevyt. Vaikka niin kuin Bruce Lee, siis miehen tarina, joka todellakaan ei ole sillä tavalla kevyt, että se on kohdannut niin kuin rasismia hyvin paljon ja tämmöisiä niin kuin ennakkoluuloja ja muita ongelmia, terveydellisiä ongelmia, se on ollut kuntoutuksessa niin kuin vuoden, sille lääkärit sanoivat, että joo, sä et kävele enää koskaan, mutta mitä Bruce teki, sehän perkele ottelikin vielä sen jälkeen ja teki leffoja, että hänestä tuli niin kuin tällä tavalla sit se filmitähti. Oli tämä niinku totta tai ei, niin mun mielestä tämä leffa pitää sisällään hienon tarinan. Tässä myös on sitten se, että et Bruce kamppailee myöhemmin kun sen kanssa, että kun se ei saanut haluamaansa kunnioitusta ja arvostusta Jenkeissä, hän lähtee sitten Kiinaan tekemään leffoja ja tekee siellä sitten niinku aloittelee uraansa ja sitten sen perhe, niin kuin Linda ja niin kuin lapset, niin siis Lindahan on ihan paskana siitä, että oikeasti, että niin kuin Bruce tekee vain ja ainoastaan töitä, että olisi nyt edes perheensä kanssa, että täällä on sun lapset, jotka joutuu pettymään päivästä toiseen suhun, ja Bruce on vaan silleen, niin kuin, että ymmärrät sä, että mä teen tätä duunia sen takia, että teidän ei tarvi nähdä nälkää ja asu kadulla, ja tähän tyyliin, niin kuin se. Tässä on hienoa, että niin kuin näytetään se, että Bruce Leelläkin oli heikkoutensa ja ne motiivit, miksi se käyttäytyy, niin kuin käyttäytyy, on täysin ymmärrettäviä ja just niin kuin se, että niin kuin miten se, että vaikka hän olikin rakastava isä, niin se, että kyllä silläkin pinnapalo ja näin, niin kuin, että sillä meni välillä hermo Lindaan ja se huusi ja näin. Hienosti, niin kuin, siis mun mielestä tämä on, se on hyvä hahmo ja hyvin tulkittu, kuten aikaisemmin jo sanoin. Joo. No sittenhän tietenkin tässä on tämä toinen taso, tarinallinen, niin kuin, mitä näytetään, on se, että aina välillä Bruce kamppailee sen demonin kanssa. Eli siellä on semmoinen jäätävän kokoinen, siis varmaan niin kuin kaksi päätä pidempi, tämmöinen samurai asussa, siis se on jotain metallia tai kiveä tai vastaavaa, se demoni, jonka kanssa sitten Bruce joutuu aina kamppailemaan välillä. Ja tässä niin kuin esitetään tosiaan se, että se oli niin kuin tämä niin kuin tavallaan sisäinen demoni, jota vastaan Bruce kamppailee, tai että se on niin kuin se niiden suvun kirous, ja kun hänen isänsä oli pelkuri eikä taistellut sitä vastaan, niin nyt niin kuin Bruceen täytyy taistella sitä vastaan, jotta se ei siirry hänen omalle pojalleen. Ja kuinkas kävikään, niin kuin, että Brandon Lee kuoli 28-vuotiaana, niin että siitähän puhuttiin, että tämä demoni, tai niin kuin, että tämä paha kirous silti niin kuin jatkoi piinaamista tässä Leen suvussa. Sitähän näyttelee Sven Ole Thorsen, tätä jäätävän kokoista demonia, ja jos ette tiedä, kuka tämä tyyppi on, niin sitten ette tiedä. Hän muun muassa näytteli Bruce Dickinsonia elokuvassa Conan Barbaria, ja sitten näytteli myös John Gieffiä tuossa Running Manissa ja kaikkea tällaista. Se on, ja itse asiassa se oli Gladiatorissa se yksi
yksi niistä gladiaattoreista, se tiikeriukko. Tiikerin silmää näytteli myös elokuvassa Gladiaattori. Eli legendaarinen kehorakentaja, joka on tunnettu siitä, että se lähinnä oli Arnoldin leffoissa, siis se oli Arnoldin hyvä ystävä, niin se on niin kuin tehnyt uraa aika paljon pienissä sivurooleissa, ja sitten se on myös tehnyt paljon stuntteja Hollywoodissa. Mutta hän tosiaan näyttelee sitten tätä demonia. Ja lopussa sitten Brucehan voittaa sen demonin, ja se on mun mielestä aika nätti matsi, että siellä sataa ja välillä vähän salamoi, ja sitten Bruce vetää nunchakuilla sitten loppujen lopuksi kuristaa itse asiassa sen. Ja se kuolinkohtaus, se demonin kuolinkohtaus on hieno. Mutta siis itse asiassa tämä demoni, se on oikeasti silleen, että mä olisin toivonut, että niin kuin Turtlesissa Silppuri olisi näyttänyt siltä. Se on todella uhkaava ja pelottava verrattuna sitten niin kuin Turtles-leffaan, joka oli tullut mitä 3 vuotta aikaisemmin, tai Turtles 2, joka tuli 2 vuotta aikaisemmin, niin verrattuna niihin niiden niin kuin silppureihin, niin ei mitään, mutta tämä oli pelottava. Se on uhkaava, se on oikeasti niin kuin... Miksi Silppuri ei ollut sellainen Turtleseissa? No joo, mä teen muuten Turtleseistakin jossain vaiheessa sitten arvostelut. Todennäköisesti en nyt tiedä, teenkö kaikista, koska mun mielestä Turtles 3, katsoin sen, on kattonut sen kerran, ja mä taisin olla just joku... Mä olin yläaste, 13 tai 14-vuotias. Mä olin silloinkin jo sitä mieltä, että se on ihan perseestä, niin mä en tiedä, että haluanko mä katsoa sitä uudestaan. Näin niin kuin parikymmentä vuotta myöhemmin. Mutta hei, joo, Dragon. Mitä mä sanoisin tästä, siis loppukaneettina tai yhteenvetona voisin sanoa, että hyvin rakennettu, viihteellinen elokuva, joka, okei, en tiedä tosiaan, että pitääkö kaikki asiat niin kuin kutinsa, mutta oikein hyvin rakennettu elämänkerta elokuva, joka niin kuin tekee tästä niin kuin kohteestaan hyvin sympaattisen ja semmoisen niin kuin elävän hahmon, kertoo niin kuin sekä hyviä ja huonoja puolia. Tekee sen toki kevyesti. Tämä on oikeasti viihde-elokuva. Ja näin, mutta niin kuin ei mikään mestariteos varsinaisesti, mutta ajaa asiansa, niin kuin tekee tehtävänsä paremmin kuin hyvin, on sitä mieltä. Yksi parhaita elämänkertaleffoja itse asiassa, joita olen nähnyt. Okei, nyt oli ehkä vähän nostella kielaseja päässä. Joo, eihän siinä. Sellainen elokuva oli Dragon. Suosittelen tosiaan katsomaan. Oikein hyvää meininkiä ja hyvät näyttelijäsuoritukset. Ja niin kun, nyt kun mä katoin ton, niin mulle tuli semmoinen fiilis, että vitsi, pitäisi katsoa taas noin Bruce Lee-leffat. Mulla on siis Bruce Lee-boksi, niin pitäisi taas katsoa pitkästä aikaa niin kun kaikki järjestyksessä. Joo, ehkä mä menen nyt katsomaan noita Bruce Lee-elokuvia, Big Bossia, ja katsokaa te mitä katsotte. Ja kertokaa tosiaan, mitä mieltä olette Brucen leffoista tai mitä mieltä olette Dragonista. Ja jos joku tietää, että oikeasti kävikö Brucelle niitä juttuja, että nämä kiinalaiset mestarit sitten tai opettajat oli sitä mieltä, että vittu sä nyt tappelet saatana tämän meidän jätkän kanssa tai sitten painut vittuun ja sitten, että Bruce meni selkä ja se joutui kuntoutumaan. Kertokaa, onko tämä totta. Mä edes tiedä, varmaan lukee Wikipediassakin, mutta en mennyt tutkimaan. Hei, kiitos kaikille ja nähdään ensi kerralla. Moi moi!